kolmantena Suomi kolmantena. Anssi Koivuranta täällä salpaus selällä. Miten meni hypyt? Ja nyt Japani kiilaa sinne no, Suomen edelle. No nyt on kolme hyppyä vedetty, niin 19,8 niin ensimmäiset kaksi oli aika lailla semmoista taaperusta. Vähän semmoista, mitä tässä on mulla viime aikoina ollut, ettei sekään sillä tavalla yllättänyt, mutta mut nyt sit pystyn jokoja puristaa vähän metrejä lisää tähän tokalle rundille, niin tää oli ihan nyt hauska kierros. Mitäs tuota, huomenna kisaan, millaisilla fiiliksillä lähdet huomenna kisaan? No, pitää nyt tietysti tästä yhdestä onnistumisesta koittaa vähän imeä itteensä jotain itseluottamusta ja vähän sitä fiilistä nyt, että miten se homma taas oikeasti toimii. Että sitten huomenna karsintaan ja jatkaa siitä sit samaan malliin, että karsinta mielellään siitä silleen iisisti läpi ja sitten kisaa parantaa hyppäämistä entisestä. Eikö se olikin hieno fiilis täällä Lahdessa? Joo, vitsi on kyllä, pitää kyllä katsojia kiittää. Et ihan mieletön, että on tullut näin paljon porukkaa paikalle, vaikka nyt ei ole. Suomen mäki on kyllä tänä talvena ihan loistanut, mutta oli kyllä ihan mieletön fiilis, että helposti rupesi melkein hymyilyttää tuolla puomilla, kun kuulee, kun porukka pauhaa montossa.